Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät. Hienoa olla taas yhdessä koolla ja tutkia Jumalan sanaa yhdessä ja kokea yhteyttä ja olla ehtoollisen äärellä. Ja odottaa, mitä Jumala haluaa itse kullekin tänään tehdä, sanoa, puhua tai jonkun kautta tehdä jotain. On melkein kuin luonnon ääressä saarnaisi, kun on täällä näin mahtavat tällaiset koivut laitettu. Kiitos vaan vaivaa nähneille. Hienot koristelut laitettu. Siitä taitaa olla puolisentoista vuotta aikaa, kun tämän aiheen parissa oltiin viimeksi ja oli ykkösosa. Ja nyt on kakkososan vuoro. Elikkä aihehan oli Jumala on ylpeitä vastaan, mutta nöyrille hän antaa armon. Ja tämä Raamatun kohta löytyy sekä Jaakobin kirjeestä että ensimmäisestä Pietarin kirjeestä. Jaakob 4, 4 ja 6 ja ensimmäinen Pietari 5 ja 6. Viimeksi kun käsittelemme ylpeyttä, niin siihen vain yhdellä Raamatun kohdalla palataan ja sitten siirrytään nöyryyden pariin. Efesolaiskirje 2 ja 9. Ja tämä on elävä uutisen mukaan. Kukaan meistä ei voi Jumalan edessä ylpeillä suorituksistaan. Siinä on tavallaan tiiviste viime Raamattu tunnista. Me emme voi itsessämme ylpeillä mitenkään Jumalan edessä meidän suorituksista. Mutta sitten siirrytään nöyryyden pariin. Nöyrä ja nöyryys, mitä se on? Mitä se on kristityn elämässä? Millainen on nöyrä kristitty? Nöyrille Jumala antaa armon. Mitä se tarkoittaa? Jos mietitään, että millainen on nöyrä tai nöyryys, niin, tai mitä se ei ole, niin se ei ole välttämättä sitä, että sä olet aina samaa mieltä. Joku on jotain mieltä, niin sä nöyrästöt, että juu, kai se näin on ja ehkä se on näin ja hyvä on ja tehdään näin. Se ei välttämättä ole nöyryyttä. Se voi olla nöyristelyä. Tai sitten voidaan ajatella, että nöyrä on aina hiljainen, pidättyvä, taustalle vetäytyvä. Ei välttämättä. Niinkin se voi olla. Mutta sekin voi olla myös tavallaan nöyristelyä. Tai se voi olla myös luonteen laatu. Se ei välttämättä kerro sitä, että onko ihminen nöyrä vai ei. Nöyryys siis ei ole nöyristelyä, ei itsensä vähättelyä, mihin me suomalaiset valitettavasti usein sorrutaan. Me ollaan vaan tämmöisiä matomatkamiesmaalaisia. Nöyryyttä aika harvoin pystyy mittaamaan millään ulkonaisena asiana. Päältäpäin kun katsoo kristittyä, niin vaikea mennä sanomaan, että ahaa, tuo on nöyrä ja selvästi tuolla on nöyrä ja tuollakin takana on ainakin yksi nöyrä. Me emme voi ulkoisin perustein eikä käyttäytymistä välttämättä kovin helposti mittailla, kuka on nöyrä. Eikä se oikeastaan ole meidän tehtäväkään. Meidän tehtävä on katsoa omaan sydämeen. Onko se nöyrä? Mitä nöyryys on? Ja halutaanko me olla nöyriä? Ylpeyttähän meidän ei tarvitse opetella. Se on luontaisesti meissä, valitettavasti. Jumalan sana siis sanoo, nöyrtykää siis. Miten? Miten se tapahtuu? Voivotellaan kun me taas, että voi voi kun mä oon huono taas. Ja ei se mene niin. Katsellaan muutamia Raamatun henkilöitä tämän asian suhteen. Ja keneen sun mielestä meidän pitäisi katsoa Raamatun lehdiltä, jos me etsitään sieltä nöyryyttä tai nöyrää ihmistä? Kenen elämää me aletaan seuraamaan? Jeesuksen tietenkin, muita. David, onko muita ehdotuksia? Nöyrä ihminen, Mooses. Itse valitsin tähän Jeesuksen, Paavalin ja Mooseksen, joiden elämästä me katsotaan joitain asioita. Jos me mietitään Jeesusta niin, ja hänen elämäänsä, niin nöyryys oli läsnä alusta loppuun saakka, syntymästä kuolemaan. Missään kohtaan kukaan ei pysty osoittamaan, että tuossa elämän vaiheessa oli ylpeä kaveri. Edes olosuhteista tai puitteista. Jos mietit, hän syntyi talliin.
halveksitut paimenet tulivat häntä tapaamaan ensimmäisen kerran. Ensimmäisenä. Hän asui Nasaretissa, pieni halveksittu kyläpahanen. Ja suosionsa huipulla hän valitsi aasin, millä hän ratsasti Jerusalemiin. Kaikki se osoittaa sitä hänen nöyrää asennettaan. Hän tuli nöyrästi, nöyrällä tavalla maailmaan. Nöyrästi hän totteli isän tahtoa. Ja tästä voidaan lukea Filippiläiskirje 2, 5 ja 8. Filippiläiskirje 5 ja 8. Anteeksi, 2, 5 ja 8. Eli Filippiläiskirje 2, 5-8. Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei katsonut saaliikseen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä, otti orjan muodon. Hän tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, aina ristin kuolemaan asti. Sama vielä Elävä uutisen mukaan. Teillä tulisi olla samanlainen asenne kuin Jeesuksella Kristuksella. Vaikka hän oli Jumala, hän ei vaatinut omia oikeuksiaan, jotka olisivat hänelle kuuluneet. Sen sijaan hän luopui suuresta voimastaan ja kunniastaan ja tuli ihmiseksi, kaikkien palvelijaksi. Vieläkin enemmän hän nöyritti itseään. Hän kuoli ristillä kuin rikollinen. Mikä kuva nöyryydestä? Voidaankin sanoa, että ensimmäinen ja ehkä suurin nöyryyden piirre, nöyrän kristityn piirre on kuuliaisuus. Niin kuin Jeesus oli kuuliainen isälle. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen. Kuuliaisuus isälle koko läpi palvelutehtävän hirvittävän ristin kuolemaan saakka. Vakuuttava merkki nöyryydestä. Kuuliaisuus isälle. Toisena piirteenä nostan sydämen tilan. Voitaisiin sanoa myös ehkä mieli tai asenne. Samaisesta Filippiläiskirjeestä 2:5. Olkoon teillä se mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli. Tai Elävä uutisen mukaan. Teillä tulisi olla samanlainen asenne kuin Kristuksella Jeesuksella. Eli samanlainen kuuliainen asenne kuin Jeesuksella oli isä kohtaan, niin tulisi olla myös meillä. Sydämen tila. Matteus 11:29 sanotaan Jeesuksesta, että hän oli sävyisä ja nöyrä sydämeltään. Sydämeltään. Sävyisä ja nöyrä sydämeltään. Samaisessa kohdassa Jeesus sanoi, että oppikaa minusta. Kun me luetaan evankeliumeja, niin on hyvä tutkia ja oppia nöyryyttä Jeesuksen toiminnan ja opetusten kautta. Jos luet sillä mielellä evankeliumeita, miten Jeesus vaelsi, mitä hän opetti nöyränä ja nöyryydestä, voidaan oppia hänestä. Kolmantena piirteenä nöyryydestä poimitaan Paavalin elämästä palvelu. Luetaan Apostolien teot 20. Apostolien teot 20. 19 ja 20. Olen palvellut Herraa kaikessa nöyryydessä, kyynelin koettelemuksissa, jotka ovat kohdanneet minua, juutalaisten salahankkeiden tähden. En ole vetäytynyt pois julistamasta teille sitä, mikä on hyödyllistä, ja opettamasta teitä sekä julkisesti että perhekunnittain. Todistaessani juutalaisille ja kreikkalaisilla olen julistanut parannusta ja kääntymystä Jumalan puoleen ja uskoa meidän Herraamme Jeesukseen Kristukseen. Tästä erityisesti olen palvellut Herraa kaikessa nöyryydessä. Palvelu on jotain tekemistä, eikö vaan? Ja joskus me saatetaan ajatella, että jos on nöyrä ihminen, niin se vetäytyy johonkin taustalle ja ei ole missään esillä ja näin poispäin. Että se on nöyrä ihminen. Mutta Paavali sanoi, että hän on palvellut kaikessa nöyryydessä. Ja loppuun asti hän vei evankeliumia, julisti pakanoille, kristityille, kaikista vastustuksesta, vainosta huolimatta. Hän palveli, hän oli kuuliainen kutsulleen. Kuuliainen kutsulle on nöyryyttä. Eli nöyrä ihminen voi olla hyvinkin näkyvällä paikalla, hyvinkin voimakkaasti julistava, tekevä, joskus jopa toisten varpaille astuja. Mutta hänen sydämensä on nöyrällä asenteella, hän on saanut tehtävän Jumalalta. Ja tämä on ehkä sellainen, mikä usein saattaa unohtua nöyryydestä. Tai sitten ajatellaan, että en mä voi mennä tuonne esille, tai en mä voi tehdä tätä, tai en mä voi todistaa. Mun pitää olla nöyrästi vaan täällä jossain, tai tällainen. Mä en voi avata suutani.
Mutta jos Jumala kutsuu sua johonkin, niin se on nöyryyttä, että sä tottelet sitä kutsua. Ei se ole mitään ylpeyttä tai itsensä esillä pitämistä. Se on nöyryyttä. Olen palvellut Herraa kaikessa nöyryydessä, sanoo Paavali. Jos sinua kutsutaan johonkin, Jumala kutsuu sua johonkin, tottele, niin silloin saat nöyrää. Eikö vaan? Ei meidän tarvi olla jossain piilossa tai vähätellä itseämme tai jotain muuta. Jos ja kun Jumala kutsuu meitä johonkin. Se voi olla kotialttarilla vaikka rukous tai joku tällainen, mikä ei välttämättä ole niin näkyvä. Tai sitten se voi olla hyvin näkyvä asia, mihin Jumala sua kutsuu. On sille kuulijainen, niin sulla on nöyrä asenne sydämessä. Nuorten leirillä oli kerran sellainen puhuja. Hän kertoi valtavia Jumalan tekoja, missä hän on saanut olla mukana. Ja sitten mä puhuin yhden toisen leirin vetäjän kanssa, että miten valtava puhe, ja missään kohtaan ei tullut semmoinen ajatus, että tuo mies on jotain. Vaan hän kertoi siitä, mitä Kristus oli tehnyt, missä hän oli saanut armosta olla mukana. Ja sitten me tajuttiin, hänellä oli nöyrä sydän. Hän ei missään korottanut itseään. Melkein unohdettiin, kuka puhuu, kun hän puhuu Jumalan teoista. Täälläkin vierailu Hannu Lahtinen. Valtava puhe Jumalan teoista. Ja ihminen ei ollut mitään. Nöyrä sydän. Nöyrä ihminen voi olla joskus jopa voimakas tahtoinen pioneeri tai kulmikas profeetta. Mutta hänellä on nöyrä sydän. Hän on saanut vaikean tehtävän Jumalalta. Ja hän toteuttaa sitä luonteen heikkoudesta eli huolimatta. Tai hänellä on pyhitys kesken. Me ei voida suoraan sanoa, että tuo käyttäytyy noin, miksi se tekee noin. Onpa se ylpeä tai jotain muuta. Sydän voi olla nöyrä, hän tottelee Jumalaa. Nöyrä sydän. Nöyrä ja hiljainen sydämeltä voi tehdä hyvinkin näkyvää työtä. Mutta hän on saanut siihen kutsun Jumalalta. Mietit Päivi Räsästä vaikka. En usko, että on ylpeä ihminen. Jatkuvasti esillä. Hän on nöyrä, hän on kuulijainen sanalle. Hän pitää siitä kiinni. Ratkaisevaa on meidän sydämen asenne. Meidän oman sydämen asenne. Joten varotaan arvostelemasta muita nöyräksi tai ylpeäksi tai jotain siltä väliltä. Me ollaan kaikki keskenvää. Nöyrä on riippuvainen Kristuksesta. Ylpeät keskittyvät kykyihinsä, mutta nöyrät ovat riippuvaisia Jumalan voimasta ja armosta. Tähän ensimmäinen korinttolaiskirje 2. Ensimmäinen korinttolaiskirje 2. 1, 4 ja 5. Niinpä tulin luoksenne, veljet. En tullut julistamaan teille Jumalan salaisuutta suuremmoisin puheen tai viisauden keinoin. Puheeni ja julistukseni ei ollut ihmisen viisauden suosittelua, vaan sanoja suosittele inhimillisen viisauden suosittelemia sanoja, vaan hengen ja voiman osoittamista, jotta teidän uskonne ei perustuisi ihmisviisauteen, vaan Jumalan voimaan. Ylpeät keskittyvät kykyihinsä. Nöyrät ovat riippuvaisia Jumalan voimasta ja armosta. Näin oli Paavalinkin kohdalla. Nöyrä pitää muita parempana kuin itseään. Filippiläiskirje 2 ja 3. Älkää tehkö mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian vuoksi, vaan pitäkää nöyrästi toista parempana kuin itseänne. Nöyrä tiedostaa, että hän voi jokaiselta oppia jotakin. Ja jokainen tietää jotain, mitä hän ei tiedä. Pitäkää nöyrästi toista parempana kuin itseänne. Epäitsekkyys on nöyryyden piirre. Sama Filippiläiskirje 2 ja 4. Älkää katsoko vain omaa parastanne, vaan myös toisten. Tähän palataan Mooseksen kohdalla lisää. Nöyrä ei myöskään tee itsestään numeroa. Jos mietitään vaikka tämmöistä tuttua raamatun kohtaa ja mitä me painotetaan siinä. Ei näin. Kaikki minä voin hänessä, vaan kaikki minä voin hänessä. Ei minä voin, vaan hänessä. Mooseksesta sanottiin, että hän oli nöyrin ihminen maan päällä. Nöyrin ihminen. Siirrytään toiseen Mooseksen kirjaan. 32 ja 33 luvut. Sieltä muutaman poiminta. Toinen Mooses 32 ja 34 ja 33, 1, 3 ja 15. Eli toinen Mooses 32 ja 34. Mene nyt ja johdata kansa paikkaan, josta olen sinulle puhunut. Enkelini kulkee sinun edelläsi. Tai siis tapahtuma kultaisen vasikan jälkeen ja siinä, miten tuo Jumala vihastui kansaan. Ja Mooses pyysi armoa kansalle. Eli mene nyt ja johdata kansa paikkaan, jossa olen kulkenut
josta olen sinulle puhunut, enkelini kulkee sinun edelläsi. Siis ei Jumala, vaan enkeli. Sitten hypätään 33, 23 ja sitten 15. Minä lähetän sinun edelläsi enkelin karkoittamaan kaananilaiset, amorilaiset, heettiläiset, perissiläiset, hiviläiset ja jebusilaiset. Hän johdattaa sinut maahan, joka vuotaa maitoa ja hunajaa. Minä itse en kulje sinun mukanasi. Ja sitten 15. Mooses vastasi hänelle, ellet sinä kulje kanssani, älä vie meitä täältä. Riippuvainen Kristuksesta. Jumala lupasi lähettää antaa enkelin ja viedä Mooseksen ja kansan luvattua maahan. Mooses sanoi, ei käy. Jos et sinä kulje kanssamme, älä vie meitä. Ja ihan samalla tavalla mietin oman elämääni. Jos Jumala ei kulje mun kanssa, jos Jumala ei johdata mua, parempi olla tekemättä mitään. Pysyä paikallaan. Riippuvainen Kristuksesta ja hänen johdatuksestaan. Sitten samoissa luvuissa, toinen Mooses 32, 10, 11 ja 32. Eli toinen Mooses 32, 10, 11 ja 32. Ja nyt jätä minut rauhaan, vihani on syttynyt heitä vastaan, siis israelaisia vastaan. Ja minä teen heistä lopun. Sinusta minä kuitenkin teen suuren kansan. Mutta Mooses rukoili armoa Herralta, Jumalalta, ja sanoi, Herra, miksi vihasi on syttynyt omaa kansaa vastaan, jonka olet tuonut pois Egyptin maasta suurella voimalla ja väkevyydellä? Ja 32. Jospa nyt antaisit heidän rikkomuksensa anteeksi, mutta jos et anna, pyyhi minun nimeni pois kirjastasi, johon olet sen kirjoittanut. Jumala vihastui kansaan. Tuhotaan koko kansa. Mooses, susta tulee uusi kansa. Mä teen susta suuren kansan ja johdatan sua. Mitä Mooses sanoo? Kiinni veti, hyvä diili. Noi onkin melkoisia kapinoitsijoita. Jatkuvasti kapinoi sua ja mua vastaan. Ei. Mooses ei sanonut näin. Hän ei tarttunut siihen, että Jumala tekisi hänestä uuden suuren kansan. Vaan hän sanoi, mutta jos et anna, pyyhi pois minun nimeni kirjoista ja pelasta kansa. Ei ihme, että sanottiin nöyrin mies. Mikä tarjous? Mä mietin omalle kohdalle. Ei mitään. Tämä on tämmöinen seurakunta, joo, ei mitään. Pyyhitään se pois, se perusta uusi, ja mä siunaan sitä oikein valtavasti. Ei, vaan jos et sä siunaa tätä seurakuntaa, niin pyyhi mut pois. Nöyrä asenne. Valmis uhraamaan itsensä kansan edestä. Mahtava esikuva myös Kristuksesta. Sitten jos mietitään, miksi Jumala nöyryyttää omiaan. Miksi hän nöyryyttää minua, sinua? Miksi? Antaakseen ansiomme mukaan. Ei. Me oltaisiin tuhouduttu kaikki aikoja sitten. Kiusatakseen meitä. Ei. Kostaakseen. Ei. Jumala nöyryyttää meitä tehdäkseen meille hyvää. Oletko samaa mieltä? Tehdäkseen meille hyvää. Meidän parhaaksi. Ajatus on Jumalalla aina se, että se on sinun ja minun parhaaksi. Hän joutuu sen tekemään, mutta ajatus on aina se, että hän haluaa siunata. Aina siunata. Jos mietit, kun Raamatussa sanotaan, että ylpeä lankeaa. Haluaako Jumala sitä, että sinä lankeat? Ylpistyt ja lankeat? Ei. Mikä on Jumalan lääke siihen? Nöyryyttäminen ja sen jälkeen korottaminen. Eli aina takana on siunaus. Jumala näkee, että jos me ylpistytään, me langetaan ja tapahtuu pahoja asioita meille. Sen tähden hän aika ajan joutuu nöyryttämään meitä. Mutta aina meidän parhaaksi. Hyvä Jumala siis nöyryyttää sinua ja minua vain silloin, kun sitä tarvitsemme ja se on meille hyödyksi ja siunaukseksi. Ei kiusatakseen. Nöyryytyskin on tavallaan siunaus. Se johtaa siunaukseen. Miksi siis nöyryytetään? Viidennessä Mooseksen kirjassa, 5 Moos 8, 2, 5 ja 16. 5 Moos 8, 2, 5 ja 16. Muista se koko tie, jolla Herra sinun Jumalasi on kuljettanut sinua autiomassa näiden 40 vuotena nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua. Sekä tullakseen tuntemaan, mikä sinun sydämesi on, tahdotko noudattaa hänen käskyjään vai et. Tiedä siis sydämessäsi, että Herra, sinun Jumalasi, kasvattaa sinua niin kuin isä kasvattaa poikansa. Hän ruokki sinua autiomaassa mannalla, jota isäsi eivät tunteneet. Hän teki näin nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua ja lopulta tehdäkseen sinulle
hyvää. Jumala siis nöyryyttää meitä, kasvattaakseen meitä, niin kuin jae 5 sanoi, ja jae 16, jotta hän voisi siunata meitä, tehdäkseen meille hyvää. Jotta pääsisimme perille, psalmi 37:11, nöyrät perivät maan, jotta pääsisimme perille. Ettemme ylpistyisi ja kaatuisi, niin kuin tuossa jo mainitsin. Toinen korinttolaiskirje 12. Toinen korinttolaiskirje 12:7. Etten näin suuremmoisten ilmestysten tähden ylpistyisi, minulle on annettu lihani pistin, saatanan lähettiläs, runtelemaan minua, etten ylpistyisi. Paavalikin tiesi sen, että hän voisi ylpistyä, ja tunnisti, että sen takia Jumala koettelee häntä, että hän ei ylpistyisi. Sama luku, toinen korinttolaiskirja 12:9. Mutta hän sanoi minulle, minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Sen tähden kerskaan mieluummin heikkoudestani, jotta Kristuksen voima lepäisi ylläni. Meitä nöyryytetään sen takia, että me voisimme olla Jumalan käytössä. Jumala ei jaa kunniansa ylpeille. Jotta voisimme olla Jumalan käytössä, Jumalan täytyy joskus nöyryyttää meitä. Ja jotta se mahdollistaisi sen, että Jumalan voima lepäisi yllämme. Jumala virvoittaa nöyrän, Jesaja 57:15. Nöyrät saavat yhä uutta iloa Herrassa, Jesaja 29:19. Nöyrät korotetaan, Jaakob 4:9. Nöyrtykää Jumalan väkevän käden alla, niin hän ajallansa teidät korottaa. Sama Filippiläiskirje 2:9, mikä luettiin. Sen tähden Jumala on hänet korottanut. Minkä tähden? Koska Jeesus nöyrtyi isän tahtoon. Sen tähden. Kristittyjen nöyryys voi muuttaa koko kansakunnan kohtalon. Monille meille tuttu Raamatun kohta aikakirjoista. Toinen aikakirja 7:14. Mutta minun kansani, jota kutsutaan minun nimelläni, nöyrtyy ja rukoilee ja etsii minun kasvojani ja kääntyy pahoilta teiltään. Niin minä kuulen taivaasta. Annan anteeksi sen synnit ja teen sen maan jälleen terveeksi. Tämänkin maan kohtalon voi kääntää nöyrät kristityt. Nöyrät kristityt. Nöyrä saa kunnian. Sanalaskut 15:33, 18:12. Kunnian edellä käy nöyryys. Jumala johdattaa ja opettaa nöyriä. Psalmi 25:8-9. Hän johdattaa heitä oikein ja opettaa heille tiensä. Nöyrä jättää asiansa isän käsiin. Hän elää armon varassa ja on armollinen myös muille. Luen tähän väliin laulun sanat, jotka liittyy hyvin aiheeseen ja on koskettanut itseä tosi paljon. Mirjam yhtye Aarsavioissa kappaleen nimi. On terä katkenut runoilijan kynästä. Muusikko soittaa kitaraa epävireessä. Samoin on tila rakkauden lähettilään, joka muita parempana pitää itseään. Kertosäkeistö. Pidä mut nöyränä, että sisälläni kasvaa voisit, ja minä vähetä. Pidä mut köyhänä, että sulta kaiken ottaa voisin, ja suojassasi levätä. Jos mieleni on kukkuroillaan minua, ja silmään miellyttää vain oma peilikuva, kuinka silloin voisin olla todistajana sille, että suurin kaikista on Jumala? Voimas minussa näytä, itse kovin heikko oon. Nosta, kun en jaksa kiivetä. Valollas minut täytä, se kirkkaampana loistakoon. Omani anna himmetä. Pidä mut nöyränä, että sisälläni kasvaa voisit, ja minä vähetä. Nöyryys on siis vapaaehtoista kuuliaisuutta Kristukselle. Filippiläiset kirje 2 on tästä se paras osoitus ja kohta, joten luetaan se vielä kerran. Filippiläiset kirje 2:5-8. Olkoon teille se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Hänellä oli Jumalan muoto, mutta hän ei katsonut saaliiksen olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä. Otti orjan muodon. Hän tuli ihmisen kaltaiseksi, ja hänet havaittiin olemukseltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti,
aina ristin kuolemaan asti. Sen tähden Jumala onkin hänet korottanut. Vapaaehtoinen kuuliaisuus Kristukselle. Nöyryys on sydämen asenne. Jeesus oli hiljainen ja nöyrä sydämeltään. Kaateli kyllä rahanvaihtajan pöytiä ja muuta, mutta sydämen asenne oli nöyrä. Nöyrtykää, mitä se on? Antautua Jumalalle, hänen tahtoonsa. Yksinkertaisesti. Tunnustaa, että tarvitsen sinua, Jumala. Nöyrille Jumala antaa armon. Armon pelastua. Ylpeä pärjää itsekseen, hän ei pelastu. Tarvitaan nöyryyttä, että voi pelastua. Armon olla hänen käytössään. Armon kasvaa ja pyhittyä ja niin edelleen. Kaiken, mitä tulee armosta, Jumala antaa nöyrille. Ja ylpeä usein onkin myös lakihenkinen. Nöyryys, uskaltaako sanoa näin, on tie siunauksiin ja Jumalan voiman ilmestymiseen. Viimeiseksi Miika 6:8. Hän on ilmoittanut sinulle, ihminen, mikä hyvää on. Mitä muuta Herra sinulta vaatii, kuin että teet sitä, mikä on oikein? Rakastat laupeutta ja vaellat nöyrästi Jumalasi edessä. Aamen.